Yli 130 maaottelun Juha Kivilehto on yksi Suomen joukkueen konkareista. Kivilehto on nähnyt pelaajaurallaan lähes kaiken, mutta World Gamesit on hänellekin uusi tuttavuus. Millä mielellä veteraani on lähtenyt jälleen uuteen kisaprojektiin? No ei, ihan hyvillä mielillä. Silloin kun Petteri soitteli ja kyseli, että vieläkö kiinnostaa, niin ei siinä hirveästi tarvinnut silloin miettiä, kun oli kumminkin tehnyt päätöksiä jo peliuran jatkamisesta. Aina ollaan mukana, kun kutsu käy. Minkälaisia tuntemuksia tuo World Games sussa pelaajana herättää? Kumminkin uusi formaatti ja uutta myös sullekin, vaikka kokenut pelaaja oletkin. Siis tosi mielenkiintoinen se, että varmasti muuttaa peliä. Sama peli, mutta varmasti erilaista tulee olemaan, kun on paljon vähemmän kenttäpelaajia. Varmaan tulee olemaan aika tarkkaa se pelaaminen siellä, että ei hirveästi voi lähteä höntyilemään. Saa nähdä, että mitä siitä tulee. Että varmaan jokaisella maalla on vähän omat ipponsa siihen, että miten pelataan, mutta ihan mielenkiinnolla lähdetään katsomaan. Valmistautumisaika tietyllä tavalla on aika lyhyt ollut ja vähän pienempi rosteri, mitä normaali maaottelutapahtumissa. Miten joukkue on hitsautunut toistaiseksi yhteen? Tosi hyvin, että tässä on kumminkin sitten samoja jätkiä, melkein kaikki, ketkä oli Riikassa voittamassa, niin ei siinä ole mitään ongelma ollut ikinä siinä, että Suomen maajoukkue hitsautuisi yhteen. Että kyllä se tapahtuu aika automaattisesti ja saman tien. Minkälaiset henkilökohtaiset tavoitteet sulla on nyt sitten tähän projektiin? No aina kun pelataan, niin halutaan voittaa tietysti. Että se on niin kuin ihan sanomattakin selvää, että voitosta pelataan, vaikka vähän erilainen tapahtuma onkin, mutta ei me täällä muuten oltaisi reenaamassa, jos emme voittaa haluttaisi. Sulla on mielenkiintoinen kaksoisrooli seurajoukkueessa. Miten sä oot pystynyt yhdistämään tämän tavallaan seurajohtamisen ja pelaamisen yhteen? No kyllä se ihan hyvin on mennyt, että pidetään toimisto aika erikseen ja sitten se tullaan reeneihin, niin ollaan pelaaja. Et silloin se on valmentaja, joka sitä joukkuetta johtaa. Et kyllä se on mennyt toistaiseksi ainakin ihan hyvin, vaikka se välillä vähän haastavaa onkin.